Tervetuloa, tänään teen pienen katsauksen työhuoneeseeni. Tämä on jo 3. työhuoneeni ja samalla pienin kaikista aiemmista. Olen vuokrannut tämän tilan heinäkuusta lähtien, eli jo noin puolisen vuotta. Tällä hetkellä tämä ratkaisu on minulle hyvin toimiva. Työhuone sijaitsee lähellä kotiani, vuokrahinta on kohtuullinen ja asiakkaille on tarjolla iso ilmainen parkkialue. Rakennuksessa on myös muita toimijoita, alhaalla on sali, tanssistudio ja ravintola. Rehellisyyden nimissä tässä tilassa on myös muutamia miinuspuolia, joista kerron videon lopussa, mutta aloitetaan ensin kierros itse huoneesta. Sisäänkäynnin vieressä on nallakko ja peili. Työhuoneessa minulla on myös kahvikone asiakkaita varten. Tarjon kahvia hoidon jälkeen mukaan tai hoidon aikana, jos teen kulmia värjäyksiä. Valittavana on erilaisia makusiirappeja, pienet yksityiskohdat tekevät kokemuksesta mukavemman. Siirrytään nyt lähemmäs varsinaista työskentelyaluettani. Ripsipedissä on pehmeä patja sekä mukava päätyyny, polvityyny ja lämmin peitto, jotta asento olisi mahdollisimman rento koko hoidon ajan. Työpiste on järjestetty niin, että kaikki tarpeellinen on helposti käden ulottuvilla. Työvälineistä ja tuotteista, joita käytän työssäni, kerron tarkemmin erillisessä videossa. Teen myös vahauksia, joten täällä on kärry, jossa on vahalämmitin ja vahat. Lisäksi käytössäni on ripsenpidennystyöhön tarkoitettu raitisilmamaski, jota käytän lähes päivittäin. Se on minulle todella tärkeä osa työtäni. Hoidon jälkeen uusille asiakkaille annan pienen esitteen, jossa on kotihoito-ohjeet ja muuta tärkeää tietoa. Minulla on myös kanta-asiakaskortit, joka 3. käynti tuo pienen alennuksen. Tässä oli lyhyt katsaus minun työhuoneesta ja niistä miinuspuolista voitte lukea tekstistä videon alla.